Heippa kaikki! Tervetuloa uuden videon pariin! Mä oon tehnyt pitkään aikaa videoa, joten tää on vähän outoa. Ja kun mä kuvaan ulkona, niin mä toivon, että hirveän moni ei kattele ja kuuntele mua, mutta ei se mitään. Tässä videossa, niin kuin näitte alusta, mä ostin uuden kameran. Vihdoin. Mä oon halunnut tätä kyseistä, tai kamera. Mulla oli kaksi vaihtoehtoa, ostanko mä Canon G7X vai tän Canon EOS M50. Niin kun mä halusin niinku vlogeihin uuden kameran ja sitten muutenkin. Niin sit mä ajattelin, että mä otan tän, että mä saan, tällä voi ottaa niinku myös hyviä kuvia. Se olisi ollut pelkästään niinku vlogikamera, että joskus jos mä vaikka en jaksakaan enää tehdä videoita tai silleen niinku vlogeja ja tämmöstä, niin sit mulla on tälleen, että mä tykkään kuitenkin ottaa kuviakin. Niin että on kuviin tämmönen pikkunen ja kompakti kamera. Ja haluan sen sanoa, että mä ostin tän ihan omalla rahalla. Tai sille onhan mulla aina ollut säästöjä, mutta niinku puoli vuotta silleen, että mulla on ollut päämääränä, että mä haluan just tän kameran. Ja joo, eli nytten sain ostettua tän, milloinkohan eilen ostin. Ja mä ostin tän siis verkkokaupasta. Poverissa tää olisi ollut 569,99, joku tommonen, tai 90. Ja sitten verkkokaupasta oli 579,99 tai joku tommonen. Mut mä halusin ostaa verkkokaupasta sen, koska mä oon ennenkin ostanut verkkokaupasta kaikkea. Mä rakastan verkkokaupan asiakaspalvelua, se on todella hyvä. Niin mä halusin sieltä sitten ostaa tän. Plus verkkokaupassa näitä oli varastossa ja Poverissa olisi pitänyt tilata ja siinä olisi menty pari viikkoa, joten ostin sieltä. Mutta nyt on aika avata tämä ja mua jännittää. Koska mä oon halunnut tätä oikeesti tosi kauan. Kello on nyt 20:45 illalla. Niin perjantai-ilta. Niin kuvaan tän sitten nyt, kun päivällä oli kouluja vähän hässäkkää. Niin nyt tulin tähän pihalle kuvaa tätä rauhassa. Joten nyt it's time. Okei. Täällä on ohjekirjoja. Mun täytyy näitä lukea. Mutta nyt katsotaan se kamera, minkä on mennyt ostamaan. Okei, jes, täällä on tämmönen hihno, hyvä. Täällä lukee, että Canon EOS. Ja tää on muuten hyvä, koska tähän menee melkein kaikki Canonin kamerat. Mä ostan semmosen niinku onko se aggregaatti? On. Niin sit siihen saa liitettyä näitä muitakin Canonin putkeja, jos on. Niin tää on ihan superhyvä. Ja niin, joo kuitenkin. Katsotaan. Täällä on uskoisin, että laturijohto. Täällä on laturi. Tai akku. Laturi. Täällä on kamera. Kuplamuovia. Jippii. Mä haluun tätä niin kauan, niin nyt mä vihdoin sain tän. Ja sori muuten, kun ei ole tullut videoita pitkään aikaa. Mä oon ottanut tätä niin kauan, niin mä oon halunnut, että mulla tulee tää kamera käyttöön. Ja oon ollut kesälomalla. Kattokaa kuinka pieni tää niinku on. Oottakaa, mihin mä voin tätä verrata. Tää on niinku ihan silleen niinku, että tässä on mun kämmen. Niin tää on niinku en mä ehkä kestä naamaankin. Tää on niinku ihan mut tässä on vielä putkea, mutta se putki ei oo hirveä iso. Katsotaan, täältä piti tulla mukana putki. No niin, se on tässä. Täällä on akku. Voidaan sekin avata kohta. Täällä on putki. Muuten tosi hyvin pakattu tää kamera. Et ei silleen just liikaa mitään semmosia ylimääräisiä muovijuttuja ja tämmösiä.
vai just silleen niinku hyvin, että helppo avata ilman saksia. Mulla on täällä sakset, mutta en kyllä oo tarvinnut. Tääkö on super pieni. Täällä on sääskiä. Kattokaa. Tää kamera. Mun ilme oli aika hieno tuolla taustassa. Tuolla on poliisi. Mitä? Tuolla on semmonen hiekkatie. Tuolla on semmonen hiekkatie, missä ei saa mennä autot, mutta siellä meni poliisi. Okei. Voi roikuttaa kaulalla. Tää tulee tähän. Meillä on siis toi Nikon ja Lumix, millä mä kuvaan nyt. Niin tässä on niinku tän mä voin näyttää. Tässä on niinku tän paksunen, niin tässä on niinku tähän verrattuna puolet pienempi uskoisin. Joo. Tää tulee tähän ja sitten tää kiinnitetään tuohon. Seuraava video luultavasti mikä tulee on tällä Canon EOS M50 kameralla. Ja siis mä oon kuullut tästä niin paljon hyvää. Tässä on... Mä voin jossain videossa kertoa enemmän. Mut siis tässä on niinku... Tulee niinku, että voi Bluetoothin kautta siirtää suoraan puhelimella kuvia ja videoita. Sitten on... Niin tässä on nuo filterit, että saa mustavalkoista ja erilaisia filtereitä. Sekin on ihan sika hyvä. Sitten tässä on kaikkia kuvausmahdollisuuksia. Sitten on 4K ja kaikkia tämmösiä. Plus, sen takia miksi mä halusin kans tän on, että kun siinä Canon G7X kääntyy se läppä ylöspäin, niin se ei saa mikrofonia niin hyvin. Mutta tässä kääntyy sivulle. Niin ai että mä saan hyvin sitten tuohon mikrofonit ja kaikki. Mä en edes ole nähnyt tätä. Ja mä en edes ole siis nähnyt tätä mustaa versiota. Täällä kaupassa oli vaan valkoinen versio. Mä olen vaan kuvasta tän. Mut mun isoveli oli nähnyt tän mustaan koulussa. Kun se meni alalle ja en ala nyt sen elämänkertoa tässä selittää. Niin se on nähnyt tän, niin se sanoi, että tää on ihan super hienoa, että osta mieluummin tää kuin se valkoinen se meistä. Niin sit mä luotin mun isovelin tässä asiassa. Kun se tietääkin näissä jotain, niin se muutenkin sanoi, että kannattaa ostaa tää kamera. Sekin on miettinyt, että se ostaisi tämän, mutta sitten se sanoi, että se voi lainata muun. Että kiva. Kiitos, kun katsoit videon. Laittakaa peukkua ylös, jos odotatte videoita tällä. Missä on kaikki 4K-laadut ja kaikki, niin mä oon siitä ihan super hypeessä, että pääsen niitä opettelemaan. Ja kommentoikaa alas, minkälaisia videoita haluatte tällä, blogeja. Ja tilatkaa kanava, jos ootatte innolla. Ja sitten, että saatte ilmoituksia, kun mulla tulee uusia videoita. Ja seuraava video on luultavasti täällä. Ja laittakaa ilmoitukset päälle, niin te ootte ekoja katsomassa. Se on täysin ilmastomerkkaa mulle tosi paljon. Kyllä te tiedätte. Kiitos. Ja mä oon kattonut, niin mun videoita kattoo eniten semmoset, jotka ei tilannut mun kanavaa, joten voitteko tilata? Koska se merkkaa mulle oikeesti ihan super paljon. Mulla tulee siitä motivaatiota. Ja mulla on taas noussut, kun mä oon ollut lomalla, niin tilaajat. Joten kiitos kaikille uusille ja vanhoille, että jaksatte katsoa. Mikä toi oli? En mä tiedä. Nyt mä menen esittelemään tätä mun iskälle, joka on kans ihan kamerahullu ja oli mun mukana ostaa tätä. Kiitos, kun katsoitte videon. Muista, että se just oot mahtava. Me nähdään ensi videossa. Moikka!